Joo, nyt räjähtää Thunder Kingi pötköllään tohon. Missä se nyt räjähtää? Mä lähden vähän kauemmas tästä. No niin. Kuvaan. Vittu. Pois edestä. Se räjähti siinä. Vittu se vihreä valo oikein näkyy tossa vittu. Mimmonen se on? On vähän savuja. Ei laatikolla käynyt mitään. No vittu kato, kuinka snadi se oli. Joo. Laatikko oli vittu tässä. Otas toinen tosta. Toinen Thunderi. Vedetään toi yksi vielä tosta. Noi, sit mennään Tomi katotaan se. Joo. Ei enempää. No niin, ei sit enempää. Vittu. Pasakki on. Joo, mä zoomaan niin lähelle kun saa. No nyt se jätti tuo auki. Toi meni vittu ohi kameran. Valita. Sairas sysähdys. No miksi et pistänyt sitä siihen päälle? Mulla vaan kaatuu.